kasvi tekee kaiken työn. Meidän tehtävä on tuoda kasvi esille ja tehdä duunia sen ympärillä niin, että me ymmärretään, mihin kaikkeen siitä on. On olemassa sitä todella heikkolaatuista pussiteetä, se ei ole sen kasvin vika, että me jätetään se latteelle ja siellä on kaikkea muuta paskaa seassa. On olemassa sitä ihan huippulaatuisinta, ja mitä tietoisempia me siitä ollaan ja mitä enemmän me tuodaan sitä infoa ihmiselle, se enemmän ihmiset ymmärtää siitä, mitä siitä voi tehdä, että se on juuri sulle hyvässä muodossa. Mitä sä luulet, että kaikilla tällä kirjalla, mitä me nytkin on opittu vaikka tässä mestassa, niin miten suomalaiseen makuun tee voisi tarttua niin kuin helpoiten? Mikä on semmoinen niin kuin matalan kynnyksen startti eri nauttijoille? Musta tuntuu, että siinä tullaan näkemään vähän samaa ilmiö, mikä nähtiin pienpaahtimoiden ja erikoisoluiden ja kaiken suhteen. Kun siellä on se sama niin kuin syvyys tosiaan yhtä laajasti kuin kaikkien muidenkin nautintoaineiden kohdalla, mikä me ollaan nähty tosiaan niin kuin oluessa ja viinissä ja kaikessa näissä. Tulee se tietty pikku porukka, joka lähtee edistämään enemmän sitä tee-kulttuuria. Se laajentaa valikoimaa, me niin nähdään se vähän uusin silmin, että ai tee voi olla tätä, tai tätä, tai tätä, tai tätä. Ja sitten siellä on niitä matalalla roikkuvia hedelmiä, että mokkamasalle annetaankin niin sen kahvin sijaan, että hei kokeilepa tota. Ja sitten kun se on joku tällainen juoma, niin sä oot sillä, että ei saakeli, että tää on ihan törkeä hyvä, tässä on tarinaa, eikä niin fiilistää. Että se niin valikoivan laajentaminen ja syvyyden tuominen niin on se eka vaihe, mikä tuo vähän niin tarttumapintaa siihen, että jokainen löytää sieltä jotain. Koska sitten jos me lähdetään tuomaan sitä kärjellä, että nyt sun pitää niin juoda vihreitä teitä, koska se on terve, niin ei se toimi. Me ollaan kokeiltu tätä jo monessa muussa sektorissa ja se on aina hävitty peli, mutta lisää valikoimaa, lisää laajuutta, sen kautta syvyyttä ja enemmän makuja. Ja musta tuntuu, että sit kun ihmiset saa enemmän hyviä kokemuksia tossa, niin me lähdetään äänestämään euroilla enemmän nimenomaan just siihen, että hei, tämähän on aika siisti raaka-aine ja tää arvoketju menee tällä, että mä voin supportata viljelijöitä toisella puolella maailmaa ja se laittaa niinku oikeasti kestävä ja siisti juttu. Niin mä näen, että nyt ollaan vähän heitetty sellainen kivi ikkunaan ja se lähtee säröilemään pikkuhiljaa Euroopassa. Herra Fernando puhuu hyvin tosta, että kun tee on tullut James Taylorin ja brittien vallan ja vaikutusten alla tänne, mikä on ollut hieno juttu, mutta he on käyneet pitkän matkan siitä, että on ymmärretty, että tämä on aivan loistava kasvi juuri näihin trooppisiin olosuhteisiin. Tällä voidaan tehdä hyviä juttuja, mitä paikalliset ymmärtää kultivoida ja tuoda esille. Ja ihan älytön määrä, että 106 maahan yksi firma esimerkiksi. Täällä on monta eri tekijää, mutta esimerkiksi yksi firma vaan tekee niin paljon juttuja ympäri maailman, tukee paikallista tuotantoa, työllistymistä, koulutusta ja muuta. Miten tällaiselta kestävän kehityksen ja kasvatuksen kautta se näki sitten tulevaisuuden? Samalla tavallaan trendi tai ilmiö näkyy kaikissa vastaavissa niin kuin kasveissa tai hyödykkeissä. Et me ollaan ensin usein ehkä vähän raiskattu, nyt puhun siis suurimmassa osassa markkinaa. Sri Lankassa tämä on onneksi tehty aika hyvin, koska täällä ollaan oltu niin ylpeitä sitä historiasta ja luonnosta ja kaikesta tällaisesta. Mutta se, että ensin me otetaan vaan tavallaan tosi paljon resursseja, huomataan, että tämä ei ole pitkässä janassa niin kuin ihan hirveän hyvä strategia. Mutta nyt kun niin kun myös Euroopassa varsinkin kuluttajat ymmärtää tätä niin kun kaiken maailman kasvissyöntiä, mutta nämä on niin kuumia topikkeja tällä hetkellä, että me ymmärretään, että näitä arvoketjuja tulee oikeasti miettiä vähän pidemmälle, että mikä vaikutus jokaisella mun hankinnalla on vaatteiden suhteen, safkan suhteen, kaiken tällaisen suhteen. Että se ajaa hyvällä lailla niitä euroja siihen, että viljelijät saa myös siitä ketjusta palasia, koska monissa niin kun rakenteissa teen suhteen se on tehty tosi fiksusti sillain, että se, joka myy sitä teetä, niin vie käytännössä siinä suhteessa euroja sille tuotteelle, kuin mitä se saa hintaa siitä. Ja jos tämä menee enemmän kestävään, menee enemmän luomuun, premiumiin, kaikkeen, niin siinä on aika iso insentiivi, siinä on isot motiivit sille tuottajalle lähteä pelaamaan sitä peliä hyvin. Että siinä mielessä teessä on mun mielestä poikkeuksellisen siistejä rakenteita tosi kestävälle pohjalle. Ja silleen, että me tiedetään sitä kasvina jo niin käsittämättömän pitkään, koska harvan kasvin kanssa meillä on niin pitkä historia kuin teen kanssa. Mutta se on mun mielestä äärimmäisen kiehtovaa, että kun se syvenee ja laajenee, niin me ruvetaan vähän samalla lailla luomaan meidän persoonasta. No minä nyt tykkään tästä Chardonnaysta ja minä nyt tykkään tästä niin kuin tietystä Senchasta. Ja, että se tulee tulevaisuudessa, mutta se kantaa mukanaan myös sitä niin kuin eettisyyden metaviestiä. Suomalainen ei hirveästi eroa muista länsimaalaisista, mitä tulee elintasosairauksia ja elintapaa. Miten sä näkisit teen tulevaisuuden lääkinnälliseltä kannalta? Ihan suomalaisia ajatellen vaikka.
Musta se kiinnostavin juttu kemian puolella on just se, että monia asioita, jotka olisi tosi terveellisiä, on aika vaikea tehdä käytännössä riittävän paljon. Ja tämä on kaikissa yrttijärjestelmissä ymmärretty. Sen takia melkein kaikissa jotkut marjat ja muut on tosi korkealle ränkättyjä, koska on ymmärretty, että sä voit snäkkäillä niitä on helppo laittaa jonnekin. Mutta harvat yrtit tai muut on sellaisia nimenomaan, että ne olisi kovin kivan makuisia. Koska ne on tosi kitkeriä ja muuta, ja sit kun puhutaan jostain ginsengistä, mä oon kuullut ginseng. Sitten sä kysyt, kuinka moni käyttää sitä säännöllisesti, niin kuin todella harvinaista. Mutta siinä missä tee tulee kuvioon, niin on just se, että okei, joku voikin juoda 3-4 kupillista teetä päivässä, saada oikeasti niin kuin merkittäviä määriä erilaisia fenolisia yhdistä ja hyödyllistä kemiaa kehoonsa, jolloin se alkaa oikeasti niin kuin toimia positiivisesti, koska ne toistuvat tavat, mitä me tehdään, ei vaan niin kuin kerran viikossa tai kerran kuukaudessa, vaan tyyli just päivittäin, vuosikymmeniä, niin ne stäkkääntyy ja niillä on oikeasti merkitystä. Että mun mielestä se maku, helppous ja muut on niitä niin kuin isompia juttuja teen kohdalla, missä mä näen potentiaalia ja mihin tutkimuspuoli totta kai jo antaa hyvää raamia. Että siellä on tosi paljon hyödyllistä kemiaa ja sitten tosiaan, että siinä on se niin kuin kaasu ja jarru samaan aikaan, niin mä näen tulevaisuutta paljon kyllä teen ympärillä. Me molemmat ollaan niin sanotusti syvässä päässä, mitä tulee Teettäjiä. Mitä tulee terveyden edistämiseen. Meidän tavallaan helppo lähteä uusiin makuihin ja ymmärtää ne monet eri levelit, mitä tulee terveellisiin valintoihin. Me ollaan nyt yli 5000 kilometriä etelässä Suomesta. Tää on täällä pitkällä historiassa. Suomessa ei ehkä osata vielä maistaa vaikka eri teen sävyjä ja juttuja niin hyvin. Miten olisi niin kuin helpoin lähteä tavallaan jalkauttaa eri makuja ja tällaisia asioita, mitä teehenkin esimerkiksi liittyy? Ilmiöt, mitkä on ihmisille aina kiinnostavia. Funktio, hinta, helppous. Ja jos mä mietin vaikka jotain bulletproof-kahvia tai tällaisia, mitkä voi olla ilmiöitä, jotka tulee tosi nopeasti ja saakin tuhansia ihmisiä muuttamaan jotain käyttäytymistä, niissä on aina nuo elementit. Joku matcha latte voisi olla hyvä esimerkki. Sillä että sä huomaat, että se edelleen piristää sua, se on riittävän kiva tehdä, se on mukavan makunen ja sun ei tarvitse tavallaan välttämättä tietää loputtoman paljon tai olla nimenomaan mikään niinku semmonen snobi hifistelijä, millä moni yrittäisi myydä niitä. No, tässä on hieno takapäin rupatteleva niinku ei. Vaan se just, että hei, tää on kiva juttu, mä voin aloittaa päivän tällä, mulle tulee tasainen hyvä fiilis tästä, that's it. Et mä uskon, että joku ton tyyppinen konsepti tulee popularisoitumaan paljon laajemmin ja itse asiassa just joku matcha latte on hyvä esimerkki. Et se on vähän niin kuin jotain kahvin ja teen sekoitusta. Siinä on tavallaan riittävästi kofeiinia, että kahvinarkkaritkin huomaa sen, että tää edelleen energisoi, mutta silti sulla on vähän tseniläisempi fiilis. Ja mä veikkaan, että joku tollanen on se, voisiko sanoa meemi, mikä lähtee kiertämään ja luomaan enemmän kiinnostusta teen äärellä. Ihmiset on aina ollut koukussa johonkin. Me ollaan hyvin addiktioihin taipuvaisia, koska me tykätään asioista, jotka potkii ja antaa jollain tavalla efektiä. Millä lailla me tullaan näkemään Suomessa tulevaisuus uuden addiktion parissa? Koska tässä on, mä oon hyvin koukussa itse tiettyihin kaavoihin, että mulla on aina vihreä tee aamulla. Mä oon ruvennut ottaa pueria vaikka ruoan jälkeen, että se auttaa mun ruoansulatusta. Mä oon koko ajan enemmän koukkuunut ja mulle tulee koko ajan enemmän lisää rakennetta siihen, että tämän takia mä otan tätä. Sä oot näköalapaikalla terveyden edistämisen suhteen Suomessa. Miten sä näet tällaisen kulman tulevaisuudessa? On paljon laajemmasta kulmasta just sen takia, että mä uskon se mikä tulee viemään teetä paljon eteenpäin, niin on se isompi kulttuuriraami. Ja mitä mä tällä tarkoitan, niin on se, että ihmiset haluaa tulla enemmän yhteen. Ja tee on tosi oivallinen juoma. Vähän samalla lailla kuin mä monesti miettinyt, että miksi me ollaan päädytty alkoholiin monien muiden päihteiden sijaan. Niin sitä voidaan nauttia porukassa tosi pitkän aikaa. Ja kahvikin on monelle vähän sellainen, että sä hörppäät sen, sit sä menet ripulikakalle ja menet tärisemään jonnekin niinku pihalle. Mutta teetä voidaan niinku nauttia tosi pitkä aika. Ja se muuttuja, mikä tulee meidän yhteiskunnassa lisääntymään, niin me siirrytään vähän niin kuin tiedon internetistä, kokemuksen internettiin. Ja kaikessa tässä niin me aletaan huomata sen teknologian kautta, että me kaivataan tätä tosi paljon. Ja kun ihmiset tulee yhteen, niin me ruvetaan etsimään nimenomaan niitä addiktioita, mitkä soveltuu siihen uuteen kulttuurilliseen kontekstiin. Ja siinä vaiheessa mä näen, että tee on ihan huikea väline siihen, että me voidaan istuakin monta tuntia, olla vähän niin kuin kivoissa chilleissä, mutta silti vähän pirteissä, jakaa hyviä juttuja.
ja näin poispäin. Että mä veikkaan, että se on vähän niin kuin tälle sosiaalisen median ja tietynlaisen konnektivismin luovalle yksinäisyydelle vasta kaipuu. Sitten me tullaankin taas yhteen sinne niin kuin T-hubille, vähän niin kuin sen nopeamman kahvilakulttuurin sijaan. Siinä tulee olemaan paljon potentiaalia ja toi on kiinnostavaa musta. Onko suomalainen ja etenkin länsimaalainen yhteiskunta valmis ottamaan vähän hitaammin? No mä uskon, että me vaan nähdään se tulehtunut toinen puoli niin selkeästi, että se kipu on taas enemmän se opettaja kuin se, että me niinku oltais sillain, että no nyt on hyvä tilanne, että lähdetään vähän hidastamaan. Ei. Vaan sitten kun Pertillä on vatsahaava ja oikeasti niinku vituttaa kunnolla, niin sitten ruvetaan niinku miettimään niitä juttuja eri lailla. Et se niinku on aina hauskaa, että miten vaikea meidän on nähdä sitä, että hyvä on parhaan pahin vihollinen. Et sit kun kaikki olisi hyvin, niin me ei oikein osata tehdä sitä shiftiä sillain nätisti. Vaan me odotetaan sitä, että se kipu tulee ja sitten me ruvetaan tekemään muutoksia. Mutta nyt kun me ollaan kulttuurillisesti ajettu itsemme aika vahvasti jo nurkkaan siinä, että me ei oikein osata käyttää uutta teknologiaa ja me eletään tosi impulsiivisesti, ahdistutaan, stressaannutaan, kaikki tää, niin se, niin kuin sanoin, niin koko mindfulness, vähän niin kuin hitaampi puoli ja muu, niin sitä tulee coolia, sitä tulee tyylikästä, koska sitä ohjaa se kaikki teknologiapuoli, rahaa, kaikki, koska ne on itse niin paiseessa sen suhteen, että se on tavallaan itsekästä niille, mutta se kääntää se ison kelkan siihen, että tää on niin kuin style-juttu nyt. Teen ympärillä voitais velloa vaikka kuinka kauan ja me on vellottu aika kauan. Oliko tää se gang sign nyt? Tää on Teflon Brothers ja aikalisää. Teflon Brothers on vienyt aikalisää merkin. Me otetaan pieni aikalisä, nautetaan noi matchashotit loppuun. Ja niin kuin shottimaailmassa yleensä se vetää ykkösellä, mutta me otettiin vähän rauhallisemmin. Kaikki riippuu siitä, mitä sä teet siitä itsellesi. Tee itsellesi niin kuin haluaisit muillekin teen. Kiitos Jaakko. Jatkoon. Cheers!